No niin, tässä mulla on 2 poikaa sellaisesta ryhmästä kuin HC Meisseli. Se oli aivan käsittämättömän mahtava esitys. Se oli ehkä paras esitys, jonka mä oon toistaiseksi täällä koko Movesissa nähnyt. Kuulkaa pojat, te olitte äsken kuuntelemassa tuolla vähän palautetta ammattilaisilta teidän esityksestä. Minkälaista palautetta te saitte? No, mikä ensinnäkin me vähän oletettiin semmoista, että niinku kaikissa foodworkissa, mikä täällä maassa tapahtuu, eli kaikki nämä pienet räpeltyt, niin paljon tarkemmin. Ja niinku ne kaikki osaa tehdä jotkut freezit, niin ne sit niinku pitää tehdä paljon paremmin kuin ne, jotka tietää, jotka osaa. Ne pitää hoitaa tarkemmin ja paremmin. Ne niinku oikein isot, ne hoitaa sellainen. Okei. Mitä hyvää teidän esityksessä oli? Siinä oli hyvä fiilis, että ei se nyt teknisesti mikään mahtava esitys ollut, mutta se on se fiilis kohdalla ja yleisö todella tykkäsi, että se kanssa vahvuus siinä. Sanotaan näin, että jos teillä oli teknisesti jotain pielessä, niin mähän en sitä oikeasti hoksannut. Mä hoksasin vaan, että aivan sika hyvä fiilis ja todella yleisö oli aivan tulessa sen esityksen jälkeen. Tiedessä siis ollut mitään, mutta liikkeet nyt ei ole kamalan vaikeita, että oli siinä Parino, se Vooti ja kaikki. Niin, kyllähän siinä oli toverit, että ne on sitten vähän Okei. pääasiassa hyvin yksinkertaisia. Okei. No onko teillä ollut hyvä fiilis olla tässä tapahtumassa? meillä on aina, todella, totta, hyvin. Okei. Mut kiitos pojat, jatkakaa hyvällä fiiliksellä eteenpäin vielä tästäkin näin. No, kiitos hyvä kuin kiitti, myös. moi! Tässä moro!